mitäs herkkuja sulla siellä on? Ja saa auki. Mis kautta? Tosta. Minun papa voi syödä. Ota. Autot sen antaa. Hyvä. Ja? Ota. Ei se ota. Eikö? Ei ota. No iskä antaa luvan. Ota! Odottaa. Odottaa. Onks papa hyvän näköinen? On. Annetaanko sille kohta lupa? Jaa. Ja ota! Älä nyt pampanomia. Paljon tuli? Mikä oli pituus? 3. Aa, selvä. Nyt vaan. Kutittaako? Ota vaan. Hyvä! Sä papa ajan tarvitsen laput. Ei liikaa metfustiipan palikkaa.